aamussa. Otetaan tosta lämmönvaihdin irti. Vene on tämmönen Tristan 820 vuodelta 89. Moottori on samaikeinen ja niin kuin tästä näkee, niin kone on taidettu laittaa paikalle ennen kuin kansi on laitettu kohille. Toi ei tosta ylös nouse muuta kuin lattia muokkaamalla. Täällä on nyt kohtalaiset tilat tää koneen sivuilla, mutta täälläkin on aika ahdasta, että tähän just lukko mahtuu. Tuosta tarttis ottaa. Täällä on enemmänkin huoltoa tehdä. Vielä vaihdetaan suodattimet ja öljyt ja kaikkia. Käydään vähän sähköjäkin läpi. Hemmetistä hommaa tosiaan. Ja olen nyt ottanut noin irti tosta. Tuolta aloittanut. Tuolta letkut on ihan kivikuvia. Vaihdetaan. Ja sitten tää sinkki oli. No se nyt ei irtokaan, mutta se on aivan loppu. Aivan loppu Katsotaan lähteekö se tosta nyt. Näytän teille. Se on niin sanotusti. No niin, nyt on vaihdin irti ja katsotaan nyt osia vähän se. Eli siellä on vaihdin, sieltä tulikin vähän enemmän lientä, vaikka tyhjensi se. Ja sitten se lähtikin vähän yllättää helposti oikeastaan. Tossa on toi osaamista. No on ihan kivikovat nämä tiivisteet. Nää oli tarkoitus vaihtaa. Ihan kivikovat. Vähän tuli laturin päällekin pakkasnestettä, mutta ei maha mitään, toi päätytukikappale tippu tonne tarkoitus laittaa se uusi tiippari. Vähän se on öljy hengittänyt tuolta jostain. Siellä oli toi hohotussuodatin oli 11 kautta sit viimeksi vaihdettu. Siinä ehkä syy. Katsotaan miten tästä. Keksitty, että enemmän tilaa, kun on lämmönvaihdin irti, niin pääsee tonne kampiakselipäähän, niin säädetäänpäs venttiilit tässä samalla, niin tosta mahtuu käsikin vasta tonne räikän kanssa ja katsotaan venttiilivälykset tästä samalla sitten. Täytyy vähän opiskella järjestystä tästä ensiksi, niin katsotaan miten se menee. No niin, tässä tosiaan venttiilejä ollaan nyt säädetty ja sieltä on toi säädetty. Seuraavaksi on kolmospytysäätö. Tuossa nelosessa silloin venttiilit on niinku menossa kiinni ja auki. Täällä on 0,4 tosiaan. Pitäisi olla toi välyys. Mulla on tuossa 0,5, niin menee ihan heittämään 0,5 tonne. Tuolla ei mene ihan niin hyvin. Mut menee kuitenkin 0,4 tosiaan. Pitäisi olla, mutta tää menee tänne ihan sukkana. Säädetään sinne se kohdalle. Eli mulla on tuolla räikkä tuo vauhtipyörä päässä ja Volvon ohjeen mukaan mennään. Ei tää kovin kummonen ole, kun pääsee jyvälle tästä hommasta.